Joni Viiman yksi kauden kohokohtia taitaa olla edessä, kun ajetaan Kouvolassa kotikissa Rallycross EM-sarjaa. On ehdottomasti, että täällä on paljon tukijoukkoja, sponsoreita ja kaikkia katsomassa, niin se on hienoa, että ne pääsee näinkin lähelle katsomaan eikä tarvii ulkomaille reissata. Minkälaisella kalustolla kilpailet? Samalla kuin viime vuonna, eli Renault Clio Super 1600. Se on tällainen etuvetoinen, turpoton auto. Miltä se tuntuu tuolla radalla? No niinhän se on, mutta se tuntuu silti yllättävän ripeältä ja hyvältä, vaikka ei välttämättä uskoisi. Minkälaisella tavoitteella lähdetään kilpailuun? No, katsotaan nyt vähän, miten se lähtee menemään, mutta kyllä mä 3 joukkoa vähintään pitäisi ajaa. Markus Grönholm on myöskin sun taustalla tällä hetkellä, ja te suunnittelette kovasti, että lähdetään ajamaan tuonne USAhan. Missä tilanteessa nämä suunnitelmat ja kuviot on? No, se on nyt itse asiassa lyöty lukkoon, eli lähdetään tällä vuodella lanseerattiin uusi sarja, semmoinen kuin Supercar Lights, mikä pitäisi vähän valmistella tuohon Supercariin. Se on ihan hyvä. Minkälaisella kalustolla siellä ajetaan ja minkälainen sarja on kyseessä? Se on yksi tyyppi, tai kaikilla on samat autot. Et periaatteessa kuski ratkaisee sen. Se on semmoinen, siinä on Fordin koppa, mutta se on tehty sillai, putkirunkoinen periaatteessa. Ja siinä on vähän reilu 300 heppaa ja 350 newtonia vääntöä, niin on se ihan ripeä laite sekin.